Terse. Ja nyt me mennään sitten tässä koneoppimisessa, niin me käydään näitä klassifiereita edelleen läpi, ja nyt me tullaan tämmöiseen kuin K-Nerdist Neighboriin, eli KNN. Ja tää on ehkä maailman yksinkertaisin klassifieri. Tämä koko homma perustuu näiden datapisteiden etäisyyksien laskemiseen. Eli me käytetään tällaista euklidiininen etäisyys, eli Euclidean distance. Ja mä voin näyttää tässä nyt ihan Wikipediasta, niin kuvan. Eli katsotaan, laitetaan, onko täällä suomen kieltä. Löytyy. Eli se tulee tällä kaavalla, eli siis kahden pisteen, tai siis pisteiden välinen etäisyys tällaisessa, se voi olla kaksiulotteinen taso, tai sitten se voi olla vaikka 100 D-taso. Eli siinä voi olla niitä ulottuvuuksia todella paljon, eli siis meidän tapauksessa nämä on näitä featureja on ne, että onko se kaksiulotteinen vai kolmiulotteinen, että montako featureja siellä on siinä meidän datassa. Ja me yritetään piirtää tämmöisiä näiden pisteiden välisiä etäisyyksiä. Ja tuolla K-arvolla määritellään se, että kuinka monta naapuria me otetaan siinä huomioon. Eli jos se on ykkönen, niin me etsitään se lähin naapuri sieltä. Jos se K on kakkonen, me etsitään kaksi. Ja näin edelleen. Eli me yritetään etsiä sen meidän datapisteen se lähin naapuri, ja sitten me oletetaan, että se kuuluu siihen samaan joukkoon kuin se naapuri. Se meidän datapiste. Ja mä oon piirtänyt tähän paintilla piirsi oikein kuvan. Mä en tiedä, näkyykö nämä pisteet. Toivottavasti näkyy. Eli tässä on tällaisia punaisia pisteitä ja sitten täällä on sinisiä pisteitä. Ja jos mä nyt teen tänne vaikka tuohon uuden mustan pisteen. Ja mä kysyn teiltä, että mihinkä, että onko tämä punainen vai sininen piste, tai siis kuuluuko tämä punaiseen vai siniseen pisteeseen. Niin suurin osa porukasta tulee toivottavasti ainakin sanomaan, että tämä kuuluu punaisiin pisteisiin. Ja minkä takia? No sen takia tietysti, että tämä etäisyys näihin punaisiin pisteisiin on paljon lyhyempi kuin näihin sinisiin pisteisiin. Eli tämä uusi piste, niin sen lähin naapuri, olisiko se tuo? Olisiko tuo lähin naapuri, tai sitten se on tuo? Mutta kuitenkin, niin ne on niinku, ne on molemmat punaisia pisteitä, joten me määritellään se niinku punaiseksi. No, ainahan tämä asia ei ole näin yksinkertainen. Eli me voidaan, vaikka, jos mä nyt saisin, leikitään nyt, että jos mä piirrän vaikka tuohon pisteen, niin leikitään nyt, että tämä etäisyys ja tämä etäisyys on yhtä paljon. Vaikka ei se oikeasti ole, mutta siis leikitään. Leikitään tällä lailla. Eli tämä etäisyys on sama kuin tämä, niin silloinhan me ei tämän yhden pisteen avulla pystytä määrittelemään, että kumpi se on. Eli tämä musta voi olla sininen piste tai punainen piste. Ihan kumpi tahansa. Niin tässä on kaksi vaihtoehtoa, mitä me tehdään. Yksinkertaisimmillaan me voidaan arpoa. Että jos meillä tulee niin sanottu tasapeli, niin me vaan heitetään kolikkoon ja katsotaan, että kumpaan ryhmään se kuuluu. Mutta tähän tulee tämä K niin sanottu, se K, että me voidaan määritellä vaikka K3, niin me katsotaan sieltä niin kuin kolme lähintä pistettä, mitkä on tässä tilanteessa, että olisiko se nyt sitten
tämä ei nyt oikein toimi, kun noi on kyllä nämä kaikki kolme tässä taitaa olla lähimpänä kuin tuo. Pitäisköhän mun tehdä nyt semmonen radikaali juttu, että mä siirrän sitä kuitenkin vaikka tuo. Niin. Nyt se voisi olla vähän niin kuin lähempänä tälle. Niin jos me otetaan tosta nyt vaikka kolme lähintä naapuria, niin katsotaan, jos mä saan piirrettyä siihen jonkinnäköiset viivat vielä. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Elikkä varmaan tuo punainen piste on... Tekeepä se paksu viiva, vaikka mä olin ajatuksena, että mä laitan sen mahdollisimman. No niin, joo, nyt se tuli sellainen lyhyt, ohut viiva. Joo, elikkä tuo on nyt lähimpänä, se oli siis punainen piste. Ja sitten meillä on varmaan tämä piste on se piste oli tuolla, niin meillä on tää piste on toinen lähimpänä, eli sininen piste ja sitten varmaan tää piste. Elikkä noin ne kolme naapuria. Lähintä naapuria. Ja ja nyt me saadaan tästä se, että kaksi näistä pisteistä on, näistä naapuripisteistä on punaisia ja yksi sininen, niin enemmistö voittaa. Tämä uusi piste määritellään punaiseksi pisteeksi. Eli tällä lailla. Tämä on se, niin kuin se perusasia, mikä tässä on. Ja mennään takaisin tuohon matskuun. Tähän näin. Eli tuolla K määritellään, että kuinka monta naapuria me otetaan huomioon, että jos se on ykkönen, niin silloin me katsotaan se kaikkein lähin ja sitten lopetetaan siihen. Ja sitten tosiaan tämä, että ne äänestää ne pisteet, mitkä on lähimpänä, ja se enemmistö voittaa. Jos meillä on kaksi pistettä, jotka on kaksi lähintä pistettä on punaisia ja yksi sininen, niin se punaiset voittaa 2-1. Ja sitten koon arvo, niin se kannattaa yleensä olla pariton luku. Eli 3, 5, 7, 9, 11. Sen takia, että nämä äänet ei menisi tasaan. Ja sitten jos näitä klasseja on niin kuin todella paljon, niin tämän koon, tai siis näitä, niin nimenomaan klasseja. Eli siis meillä on vaikka vihreitä pisteitä ja keltaisia pisteitä ja oransseja pisteitä. Niin siinä vaiheessa voi tulla hyvin vaikeaksi valita toi K niin, että se ei missään tilanteessa menisi, se äänestystulos ei menisi tasan. Että me löydettäisiin semmoinen, jos meillä on vaikka kolme klassia, niin silloinhan tämä K ei voi olla kolmonen, koska jos jokainen tai niin kuin siinä on kolme klassia ja ne kaikki on yhtä kaukana toisistaan sitä uutta pistettä, niin silloinhan siitä tulee tasapeli ja me ollaan taas siinä tilanteessa. Eli tämän valitteminen on sitten jossain vaiheessa niin kuin todella tiedettä, että mitä se on. Taas mä kiusaan hyttönä. Joo, mutta se vaikenee todella paljon se koon valinta sitten näissä isoilla ja monimutkaisilla datamassoilla. No sitten, mitäs tämän algoritmin hyödyt on? Elikkä se on tämä on yksinkertainen. Siis niin kuin tässäkin nyt nähdään, niin tämä ei niin kuin... Tämmöisen itse kirjoittaminen on todella yksinkertaista. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on tiettyyn mittaan asti niin hyvin nopea kouluttaa, koska se ei tarvi mitään muuta kuin ne, että jos me saadaan se training data, niin jos me saadaan se tommoselle koordinaatistolle, niin sen
sen opettaminen on tosi helppoa ja tota, tiettyyn mittaan asti niin hyvin, hyvin tota, nopeeta. Ja tota, se justiin, että tämä ei niin kuin, tämä algoritmi ei tee minkäännäköisiä olettamuksia siitä datasta. Data on vaan sille dataa. Se, niin kuin esimerkiksi tuossa näistä metsistä ja päätöksentekopuista puhuttiin viimeksi, niin tota, puu olettaa, että jokaisessa näissä solmussa ja jokaisessa featuressa olisi jotain dataa. Se on tällainen greedy-algoritmi, mähän sanonkin sitä. Ahne. Mutta tämä ei tee mitään semmoisia olettamuksia. Ja sitten Bayesin menetelmä, joka tullaan hetken päästä, niin se olettaa, että kaikki data on niinku riippumatonta keskenään. Eli ne ei ole mitenkään keskenään niinku minkäännäköisessä suhteessa. Mutta tämä ei tee minkäännäköisiä tämmöisiä olettamuksia. Data on sille vaan dataa ja se katsoo niiden datapisteiden etäisyyksiä. Ja se ei tarvitse minkäännäköisiä niin kuin ennakkotietoja sen datan suhteen. Sille annetaan se mössö, se datamössö, ja se katsoo sen vaan ne etäisyydet. Eli tämä on sillä lailla yksinkertainen ja niin kuin pystyy periaatteessa käsittelemään monenlaista dataa. Mutta sit tullaan näihin haittoihin. Niin tämähän ei varsinaisesti, vaikka nyt puhutaan tota koneoppimisesta, niin tämähän ei varsinaisesti lainausmerkeissä opi yhtään mitään. Mulla oli kyllä tarkoituksena tota, laittaa tuohon niinku toi hipsukat, mutta mä näytin ne näin. Tämä ei siis oikeasti opi mitään, se ainoastaan laskee niiden datapisteiden etäisyyksiä. Eli kun se näkee sen datan, niin se ei tee siitä mitään olettamuksia, se laittaa sen sinne tota viivastolla ja laskee ne etäisyydet, ja se on siinä. Sitten tämä on niinku erittäin herkkä sille, jos meille puuttuu sieltä jotain dataa, niin silloinhan tämä menee niinku rikki. Koska sieltä, jos sieltä puuttuu jotain datapisteitä välistä, niin silloinhan se distanssi ei enää pidä paikkaansa. Ja, tota, ja niinku tällaisille näille outline-pisteille. Ja sitten kolmantena näitä niin kuin tämmöiselle turhalle datalle. Että jos meillä on joku ID, esimerkiksi jossain datasetissä on joku niin kuin niiden data, niiden jokaisen sample on merkitty jollain ID-tunnuksella. Niin se tekee todella suuria johtopäätöksiä pelkästään siitä ID:n perusteella ja rupeaa laskemaan sen avulla niitä distansseja. Ja se menee ihan sekaisin. Kun taas sitten nämä tota metsät ja puut niin ei välttämättä tai eivät ollenkaan tee niin tota suuria olettamuksia sen kanssa. Sitten yksi on se, että niin kuin, kun tämä on matemaattinen algoritmi, niin se hitaus sen suuren datan kanssa, koska se ei tosiaan opi yhtään mitään. Se pitää aina laskea. Ja jossain vaiheessa, jos datapisteitä on paljon ja se K on, niin kuin isossa datassa on, se K on mahdollisesti aika kohtuullisen suuri, että me saadaan sieltä, tai yritetään saada tarkkoja tuloksia, niin sen K on pitää olla kohtuullisen suuri, niin se vaatii todella paljon konetehoa se, että me lasketaan sitä. Ja tosiaan tässä tulee tämä justiin, että mitä enemmän meillä on dataa, niin sitä parempi malli me tehdään, mutta mitä enemmän meillä on dataa, niin sitä raskaammaksi tämän algoritmin läpikäynti menee ja sitä vaikeampaa tämän käyttäminen on ja hitaampaa tämän käyttäminen on. Sitten tuossa mä puhuin justiin tuosta, että se koon valinta, niin se vaikenee siellä, jos meillä on monimutkainen data, niin se vaikenee. Ja sitten se, että jokainen piste täytyy tallentaa. Niin kun edelleen tullaan siihen, että kun se ei opi mitään, vaan se katsoo näiden pisteiden etäisyyksiä, niin jokainen piste pitää tallentaa jonnekin, ja se alkaa jossain vaiheessa tuntua siinä tallennustilassa. Että kun tallennustilaa ei ole rajattomasti vieläkään, vaikka ne on aika isoja nykyään nämä kaikennäköiset tallennustilat, pilvet ja tota,
ulkoiset kiintolevyt, mutta kuitenkin jossain vaiheessa se rupeaa yskimään tämän tallennustilan, kun se pitää näitä datapisteitä sen tallennella. No niin, mihin tätä sitten käytetään? No melkein voi sanoa, että aika pitkälle samoihin juttuihin kuin metsiä, jota viimeksi puhuttiin. Elikkä tällaiset niinku data- ja text-miningi, me etsitään jostain isosta data kautta, varsinkin tekstimassasta, niin jotain yhtenäisyyksiä ja tällaisia. Etsitään jotain tietoa datasta, niin tällaisia hommia. Sitten me tehdään ilmastomalleja, niitä tehdään paljon, miten paljon esimerkiksi sataa, jotain tällaisia, niin kuin maanviljelijöille jotain tämmöisiä ennustushommia, ilmastomalleja. Sitten taloudessa ja tämmöistä pörssianalyytiikasta, niin yritetään tutkia esimerkiksi rahanpesua, että mitkä on niinku, ja tällaiset niinku huijaustunnistukset, sitten luottotiedot, eli minkä, että onko tällä ihmisellä luottotiedot kunnossa, onko jollain maalla esimerkiksi maantaloudella, pankkien talous, onko se kunnossa, luokitellaan niitä. Sitten lääketiede, me esimerkiksi voidaan määritellä, että jos potilas on saanut sydänkohtauksen, niin niillä nykyisillä testituloksilla, että millä todennäköisyydellä se tulee saamaan uuden sydänkohtauksen. Mä oon nähnyt semmoisen datasetin, jota mä oon käsitellytkin KNN:llä, jossa oli niin kuin syöpäpotilaiden testituloksia, ja sitten sinne annettiin uusi testitulos, ja tämä KNN yritti siitä sen testi tai sen datamassan perusteella sanoa, että onko tämä uusi testitulos, joka me sinne annetaan, niin onko se syöpä vai vaaraton kasvain, tällaisia. Ja niin kuin jotain sokeritaudin, että onko ihmisellä sokeritauti niin kuin testitulosten perusteella. Tällaisia juttuja. Mä olen sitä mieltä, että me katsotaan syöpädatasettia. Se on ihan hyvä. Sitä pitää jonkin verran jopa käsitellä siinä. Nähdään se, että jos me annetaan sille niin sanotusti huonoa dataa, että meillä on vaikka niitä ID-numeroita siellä datassa tai sitten niitä outline-pisteitä, niin katsotaan, miten paljon se vaikuttaa tähän, että se romuttaa koko malli, jos meillä on siellä näitä outline-pisteitä ne testitulokset määritellään, niin kuin, tai siis, että siellä on se ID, että me ei oteta sitä pois, niin katsotaan, mitä se aiheuttaa tälle meidän mallille, jos me tehdään tämmöinen syöpää tunnistava malli, mutta mä ajattelin, että jos 5 tai 6 video tästä aiheesta tekisin, niin se on varmaan siellä 5. tai 6. videossa, että se on viimeisiä videoita, mutta no niin, siinä oli tämän matsku taisi olla, ja seuraavaksi me sitten katsotaan, seuraavalla videolla, niin me katsotaan, jos mä laittaisin se Iris-datasetin tähän KNN ja katsoisin, että minkälaisia tuloksia se antaa, ja verrataan sitä siihen meidän puuhun. Tai puullahan me sitä aikaisemmin on katsottu. Sitten toinen mahdollisuus, mitä voidaan katsoa, niin on tämä se, joka tunnisti niitä käsinkirjoitettuja numeroita. Mä itse asiassa tähän käsinkirjoitettuihin numeroihin niin tein tämän puuhomman, eli yksittäinen puu, niin sen tarkkuus oli 86, kun tuo metsän tarkkuus on 95. Näitä packingia, näitä juttuja mä en ole tähän vielä tehnyt, mutta olisi tarkoitus, että mä kasaan tähän itse asiassa kaikki nämä.
Niin koitetaan sitä KNN-nääkin sitten tähän seuraavalla kerralla. Ja sen jälkeen niin olisi tarkoitus tehdä oma KNN-algoritmi ihan alusta asti, niin kuin me ollaan tähän asti kaikista näistä tehty. Tai minä olen tehnyt. Ja mä yritän tehdä siitä semmoista. Se on siis tässä ihan videon päällä ollessa, koska tämä on sen verran helpompi algoritmi verrattuna näihin puihin ja näihin, että tämä pitäisi mennä ihan semmoisessa alle 15 minuutissa tai 20 minuutissa. Sen takia rupean tekemään sitä ihan tässä videon käydessä, mutta katsotaan niitä seuraavalla kerralla, seuraavalla kerralla katsotaan tämä, että mä koitan sitä iiristatasettia ja sitten mä koitan tähän handswrite, tähän, niin, teksti, numerotunnistushommaa, niin mä koitan siihen tehdä KNN, katsoa minkälaisia tuloksia se antaa. Sitten seuraavalla videolla, sitten katsotaan se omin käsin tehty KNN, että mä yritän tehdä sen ihan tässä videon pyöriessä. Mutta jatketaan tästä, ja jos on jotain kysymyksiä, kommentteja, niin voi lähettää kommenttia täältä, ja painakaa like-nappi, jos yhtään tykkäsitte, ja tilatkaa kanava ja kaiken näköistä muuta, ja kaikille hyvää kesän jatkoa, ja nähdään seuraavalla kerralla tästä samasta aiheesta jatkuu. Juu. Morjesta.